Joo, meillä oli eilen todella hyvät päivät täällä ja mitähän meitä oli, reilusti 40 veljeä ja se on kun puhutaan tästä, että mistä sen tietää, että mikä porukka se on sitten oikeassa ja kun on kaikenlaisia nimiä seurakunnilla ja muuten, niin täällä oli baptistia ja täällä oli helluntalaisia ja täällä oli vapaa-seurakunnan jäseniä ja vanhemmistoveliä. Ja mä sitä ajattelin just, että on se jännä, kun olen niin vuosien aikana huomannut semmoisen, että ei tule mieleen, että tässä olisi niin jotain eroa sillä, että sama usko ja Herra ja tietenkin tämä, että kun on vuosikausia niin toisista seurakunnista vastuunkantajia tunnettu ja toisissaan vierailtu ja yhteistä työtä tehty, niin sitä on jollakin tavalla vähän niin kuin hitsaannuttukin yhteen sillä tavalla. Ja oli oikein todella hyvät päivät ja väkeviä rukoushetkiä täällä oli ja neljä tämmöistä raamattotunnin tapasta ja sitten hyvää ruokaa oli, että virtolaiset oli tehnyt osuutensa siinä, että semmoinen teema oli veljespäivillä, kun olen mies. Ja oikein huomasin, mitä? Olen luja, olen mies. Niin. Ja se oli tietenkin tänä aikana tosi tarpeellinen asia. Ja huomaa sen, että meinaa monta kertaa semmoinen yleinen ilme vaihtua semmoinen, että semmoinen vastuunkanto ja miehekkyys ja muu, niin se on kateessa ja niin katsotaan yhteiskuntaa ympärillä, kun naisia leikataan miehiksi ja miehiä leikataan naisiksi ja kaikista tehdään niin kuin tällaista hyväksyttyä, niin me tiedetään, että monella tavalla ajatukset ja asenteet ihmisillä tässä kaiken tämän maailmantilanteiden keskellä vaatii tarkistusta ja sellaista rohkaisua, että koska siinä se on, mikä Jumala on meille sen alkuperäisen aseman ja suunnitelman meidän elämään laittanut niin miehinä kuin naisina, niin siinä on se todellinen siunaus ja siitä löytyy se todellinen Jumalan tarkoittama tila, missä me sitten edetään ja toimitaan. Ja rohkaiseva on aina nähdä todella toinen toistaan ja niin kuin tänään me ollaan täällä, niin rohkaiseva on täälläkin aina oman seurakunnan keskellä olla ja nähdä toinen toistaan. Toi on muuten tuommoinen voimakkaat tilanteet, kun niitä on joskus peräkkäisinä päivinä ja joskus on yhdelle päivää, niin tämä on niin tämä saarnaamispuolikin, tämä vaatisi aina sellaisen tyhjentymisen. Mutta jos oikein lykätään koko astia täyteen niin, että yli tulee, niin se on vaikea tyhjentyä. Ja vaikea, kun se on aina vähän niin kuin semmoinen, että sitähän vieroksutaan monta kertaa uskovana, mutta sananjulistajana se huomaa, että täytyy päästä semmoiseen avuttomuuden tilaan, että tuntee oikein sydämestään tarvittavansa Jumalaa ja vaikka se ei hääviltä tunnu, niin tietää, että se on paras. Mä muistan, kun Eskola Olavi joskus tuolla Kaustisella työtä aloitettiin siellä ja silloin joskus 80-luvulla ja Olavi oli sitten siellä pääseurakunnassa Kokkolassa ja hän tuli sitten sinne mukaan kokouksiin ja siellä oli sitten meillä molemmilla puhevastuuta ja maha oli ihan sekaisin ja päätä särki ja oli ihan kauhea olo. Ja mä sanoin Olaville sitten, nuorena minä kysyin, että onko se aina tämmöistä tämä, niin Olavi sanoi, että niin kauan kun on hyviä kokouksia. Siellä oli sellaista, että sitä on vaikea kuvitella, mutta kun ajatellaan, että ei siis sellaisia kokouksia ole, että ihmisiä tullut uskoon. Ja muistan, kun jossakin kokouksessa oli, niin
niin kuin tiedätte, että kun ehtoollistakin jaetaan, niin se jaetaan vaan uskoville ja sali oli täynnä kansaa ja jakajat lähti liikkeelle ja siinä sitten Olavikin sai kehotuksen yhden veljen puolesta rukoilla ja siellä puolessa välissä salia ja hän rukoili ja mies halusi antaa elämänsä Jeesukselle, hänen tyttöystävänsä oli juuri tullut uskoon muutama päivä aikaisemmin ja sitten ehtoollisen jakajat tuli hänen kohdallaan, se mies katsoi, että voiko sitä ottaa, niin Olavi sanoi, että jos uskot. ja mies otti ehtoollisen ja sitten niin se jatkui hänen uskoelämänsä siellä seurakunnassa sitten, mutta meinaan kun ajatellaan, että useiden vuosien aikana on semmoista, että väkeä virtaa sisään ja ihmisiä pelastuu, niin se on valtava aika ja ymmärretään oikein sen, että kuinka se ei ole meidän teko. Ei me voida millään, että kutsutaan joku hieno kuoro tuonne koulun saliin, taikka niin kuin monta kertaa huomaa, että sillä tavalla kuvitellaan, että joku julkisuuden henkilö sinne mukaan, että saadaan kansaa liikkeelle ja sitten puhutaan jotain latteuksia siellä, niin ei ne ole semmoisia asioita, millä Jumala toimii, vaan Jumala toimii sillä, että hän tarttuu ihmisen elämään ja siihen tarvitaan rukousta, se on tämä meidän osa ja sitten on Jumalan osa toimia. Ja kun on nähnyt niin, oikein viime päivinä ollut ja tuossa veljen puheessa ja Pauli siinä erityisesti puhuu, on ikämies Paulikin, niin on nähnyt monenmoista ja ymmärretään oikein, että kuinka se herätys ja ihmisten uskootulo, niin se on sitä hengellisestä vireystilasta kiinni, että kun me rukoillaan, niin Jumala antaa tulensa ja apunsa taivaasta. Ja on niin monien ihmisten kohdalla nähnyt, että kun ihmisillä on asenteet ihan vastaiset hengellisiin asioihin, ja sitten kun Jumala tarttuu ihmisen elämään kiinni, niin joskus tuntuu siltä, että ne on jo sitten semmoisessa tilassa, että ne tulee vaikka raamit kaulassa siellä, kun ne vaan pääsee kokeen pelastuksen. Kun tässäkin kokoushuoneessa, niin tässä on ollut monenmoisia tarinoita silloin siltä ajalta, joku tämä tähän rakennettiin ja Simolla olisi ja sen aikaisella niin monia kerrottavana, kun täälläkin kerrankin niin oli semmoinen vaihe, että miehet oli täällä päivällä jotain tekemässä ja ovi oli auki, niin kadulta tulee nainen, joka painelee suoraan tämän tyhjän kirkon alttarille ja haluaa tulla uskoon, kun häneltä mennään kysyä, että mikä hätä. Ja muistan, kun rukouskokouksessa, niin mies käveli tuolla kadulla ja kyseli mielessä, että mikä on elämän tarkoitus, kun hänellä on kaikkea, mitä voi kuvitella, että hänellä on hyvät ammatit ja kodit ja vaimot ja terveet lapset ja kaikkea, että miksi puuttuu jotain, ja sitten hän tulee tuohon kohtaan, niin hän ymmärtää, että hän menee kattoon tuolta, että mitä sieltä voi löytyä, vai löytyykö sieltä mitään. Ja sitten Jumala kohtaa, ja niin kävi, että koko hänen perheensä pelastui sitten sen seurauksena. Ja niin kuin tuossa puhuttiin eilenkin, että kun perheessä, vaikka se perheen isä, kun tulee uskoon ja alkaa elää uskoelämänsä todeksi, niin se muuttaa koko perheen tilanteen ja keskustelun aiheet ja niin edespäin. Ja sitten kun hän tulee seurakuntaan, niin siellä tapahtuu. Ja se on niin kuin meidän elämä, se, että miten Jumala meitä saa kohdata, niin me ollaan se ratkaisun siemen siltä osin. Ja sitten kun me rukoillaan ja etsitään Herraa, niin Jumala vastaa ja toimii ja ohjaa meitä semmoisiin suhteisiin ihmisten kanssa, että saadaan olla välikätenä siinä omalta osaltamme. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin valtava asia, että me ei olla niin kuin joku semmoinen altavastaaja tässä, että ei tämä koskaan onnistu, vaan se, että kun me etsitään Herraa, niin kuin Raamatussa sanotaan, niin kun me kolkutetaan, niin meille avataan. Se on aina päivän selvä. Se, joka on Jeesuksen kanssa matkassa, niin se on voittajan puolella. Ja sillä tavalla se tapahtuu. Se vaan täytyy täyttää meidän mieli, että me ollaan niin kuin haluissamme niin kuin siihen suuntaan, että meidän kaipauksemme on sinne. Sitä Jumala odottaa. Ei se auta, että mä soitan niin vaikka Samuelille puhelimella, jos hän vastaa.
Ja sama on asia siinä, että ei se auta, vaikka Jumala haluaisi puhua meille jotain, jos ei me olla kuulevalla paikalla ja meidän sydämemme on auki. Sen tähden ilmestyskirjan seurakunnissa sanottiin, että kenellä on korva, se kuulkoon. Kyllä siellä tiesi Johannes, joka sitä kirjoitti, että hänellä oli korvat päässä ja toisaalta, mutta tulee näitä sydämen korvia, mihinkä Jumala sai puhua. Tämmöinen Raamatun teksti, mikä oli tässä sydämellä, niin on täältä 1. Pietarin kirjeestä 4. luvusta jakeesta 18. Tässä sanotaan, että jos vanhurskas vaivoin pelastuu, niin mihin joutuukaan jumalaton ja syntinen. Vaikka tämä pelastus on täydellinen, siihen ei ole mitään lisättävää, ja se ei ole niin kuin meidän ansio, vaan se on Jeesuksen ansio. Mutta silti Pietari sanoo tässä, että vanhurskas vaivoin pelastuu. Kyllä Pietarikin tiesi elämässään sen, että hän kuvitteli olevansa vahvoilla joskus, kun Jeesus vähän testasi häntä ja hän sanoi, että hän ei kiellä Jeesusta. Ja kuitenkin oli niin, että pikkusen matkaa meni eteenpäin ja tilanteet muuttui Pietarin ympärillä, niin hän oli valmis jo kieltämään ei ainoastaan kerran, 2, vaan 3 Jeesuksen pienellä ajalla. Niin yhtäkkiä tuo tilanne muutti Pietarin ajatusmaailmaa ja hän tiesi, että tämä vaatii kilvottelua ja semmoista oikeanlaista mieltä. Vanhurskas vaivoin pelastuu, niin mihin joutuukaan jumalaton ja syntinen. Semmoinen ihminen, joka on maailmassa, joka ei välitä hengellisistä asioista, hengellisestä tilastaan tuon taivaallista, niin sen osa on kurjaakin kurjempi. Uskovaltakin kuitenkin vaaditaan sitä, että hän säilyttää sen sydämen halun ja tahdon olla Jumalan yhteydessä. Ja siellä Jeesus sanoo tuo ensimmäisen ja tärkeimmän käskyn siellä Matteuksen evankeliumin 22. luku jakeessa 37. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Hän sanoi, että se oli tärkein käsky meille. Ja ajatellaan, että kun tuo käsky saa tulla todeksi meidän elämästämme, että me rakastetaan Herraa sydämestämme ja Pyhän Hengen voiman kautta se asia on mahdollista sielusta ja mielestä, niin silloin on jollakin tavalla niin semmoinen, että on helppoa kaikki muukin hengellisessä elämässä ja uskoelämässä. Kun sydämen rakkaus on Jeesukseen, kun me rakastamme häntä, niin silloin me voitetaan ne elämän taistelut. Eli kun me tiedetään, että rakkaus vaatii semmoista, että sitä yhteyttä on jatkuvasti hoidettavana. Sehän on niin kuin seurusteluvaiheessakin, niin minäkin muistan, niin taisi olla jotain siellä päiviä, että sitten, että silloin soitetaan, kun oli vaan tämä lankapuhelinsysteemi. Ei, se rupesi lipsua, että täytyy soittaa vähän joka päivä. Ja lipsu vähän ajan päästä, että täytyy soitella montakin kertaa päivässä. Ja sovittiin, että tavataan vaan sitten keskiviikkona. Niin, ja ensiksi oli vaan viikonloppuna, mutta sitten täytyy jo keskiviikkonakin tavata. Ja sitten niin mulla oli oma auto ollut silloin, niin aina täytyy kinuta velimieheltä autoa, että pääsisi velimies sanoi, että tällainen on aina viettää, ja hänkään pääse mihinkään, kun auto on kotona, syrjäkylä. Niin sitä rakkautta, kun oli, niin sitä suhdetta hoidettiin, ei siinä ollut mikään vaiva. Eikä yhtään tullut sitä, että ei ole bensaa rahaa, eikä nyt kykene, eikä kerkiä lähteä. Se oli ilman muuta selvä, että hommat hoidettiin siihen malliin, että kerkisi. Ja se on niin kuin semmoinen vertaus siitä, että samalla tavalla meidän hengellisessä elämässä, kun Pyhä Henki saa vaikuttaa, se on vuodatettu Pyhän Hengen kautta rakkaus Jumalaan meidän sydämeen, näin Raamattu sanoo, niin silloin sitä yhteyden kaipuuta on. Ja mitä enemmän, mä just eilen tuolla vähän avioliitostakin puhuttiin näin miesten kesken, niin just siitä, että kyllähän se on tosiasia, että kun sitä nuorena ihastui
vaimoonsa silloin parikymppisenä, niin ne oli vähän sellaisia erilaisia asioita, että mitkä itse ymmärsi siinä vaiheessa. Ja sitten kun matka jatkui, niin, kaikki on monella tavalla muuttunut elämässä, kun on kymmeniä vuosia kulunut, mutta kun sitä yhteyttä on hoidettu, niin rakkaus on tullut syvällisemmäksi ja tärkeämmäksi. Ja huomaa, että se ei olekaan mitään sitä pintaliitoa, vaan huomaa, että silloin kun elämässä on vaikeaa, niin huomaa, että kuinka tärkeää on se toisen tuki ja on semmoinen turvallisuus ja luottamus ja kaikki. Ja samalla tavalla on hengellisessä elämässä, että ei se sillä tavalla, joku sanotaan, että kun se oli silloin sitä ensirakkautta, jos se on niin, että se on jäänyt taakse, ettei ole enää rakkautta Jumalaan samalla tavalla, niin se kertoo siitä, että sitä suhdetta ei ole hoidettu ja se täytyisi saada kokea uudistumisen. Ajatella, Raamattu vertaa tätä miehen ja naisen rakkautta niin ihan samalla tavalla tähän Jumalan rakkauteen meidän välillämme. Ja kun sitä hoidetaan, niin se on ihan samalla tavalla kuin me tämmöisiä hienoja lauluja, mitä tänäänkin on laulettu täällä, niin kuullaan Jumalan sanaa, niin me ymmärretään ja tunnetaan se, mitä siinä on. Yksi veli tuli eilen sanoa, että kyllä se on tärkeää, että näistä asioista, niin kuin hengellisen elämänkin asioista, tällä tavalla yksinkertaisista perustotuuksista puhutaan tällä tavalla, että miten sitä uskonelämää tulee elää, että vaikka ne on tiedossa, mutta ne täytyy nostaa aina esille, että ne säilyy elämänä. Ja jos se on ihan näissä maallisissa rakkauksissakin samasta kysymys, niin se on tässä Jumalan ja ihmisen välisessä yhteydessä, se on sama asia. Niitä täytyy nostaa esille niin, että se rakkaus säilyy. Ja täällä on ilmestyskirjassa 2. luku ja 1, siellä on tuo varmasti meille tuttu Raamatun paikka, sanoma Efeson seurakunnan enkelille. Näin sanoo hän, joka pitää niitä 7 tähteä oikeassa kädessään, joka käyskentelee 7 kultaisen lampujalan keskellä. Minä tiedän sinun tekosi, vaivannäkösi, kestäväisyytesi. Tiedän myös, että et voi sietää pahoja ihmisiä ja että olet koetellut niitä, jotka sanovat olevansa apostoleja, vaikka eivät ole, ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Sinulla on kestävyyttä ja paljon olet kärsinyt minun nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hylännyt ensirakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut ja tee parannus, ja tee niitä ensimmäisiä tekoja, mutta jos et tee parannusta, minä tulen luoksesi ja siirrän lampujalkasi paikaltaan. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Se, joka voittaa, minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Ajattele, Efeson seurakunnalle sanottiin niille uskoville paljon tuommoisia hyviä asioita, mitä tunnustettiin oleva heidän keskellään. Oli vaivan näköä, oli kestävyyttä, oli nähty pahuutta siellä, niin ei niitäkään ollut voitu sietää ja koeteltiin apostolit ja muut ja eikä kaikkea hyväksytty suin päin. Oli löytynyt vaikeissa tilanteissa kestävyyttä ja oli löytynyt kärsivällisyyttä. Ja kun oli koettu vainoa ja pilkkaa Jeesuksen nimen tähden, niin sekin oli kestetty kunnialla. Ja sitten kun oli tullut väsymystä ja uupumusta, niin sekin oli kestetty. Mutta sitten sanottiin, että oli kadotettu kuitenkin se ensimmäisen rakkauden hehku. Ja siitä heitä moitettiin. Ja sanottiin, että jos ei asiassa tule korjausta, niin lampujalka siirretään pois paikaltaan. Ajattelen, niin Jumalan silmissä se on tärkeä ja kallisarvoinen asia. Ja kyllähän se huomaa, että esimerkiksi ihmissuhteissa, niin kun nyt tässä siihen avioliittoon on sitä verrattu, niin kyllä jos se kovin semmoiseksi kylmäksi käy se yhteys, vaikka kaikki hoidetaan. Koti on siisti, kaikki on, laskut on maksettu, kaikki on kohdallaan, yhteistä elämää eletään, mutta siihen on tullut semmoinen jäätävä
kylmyys siihen väliin, ei ole enää sitä hehkua eikä lämpöä eikä semmoista todellista. Me jokainen tiedetään, mikä ero on semmoisen suhteen välillä, kun sitä on ja osoitetaan sitä, että ollaan toinen toisilleen tärkeitä. Ja samalla tavalla tässä Jumalasuhteessa, että kun se jäähtyy ja kylmettyy, niin siitä puuttuu se oleellinen osa. Ja samalla tavalla siellä Hosean kirjassa 6 ja 4 Jumala puhuu Israelin kansalle, kun Jumala on odottanut ja uudistanut ja tahtonut kohdata heitä. Sitten hän sanoi, että mitä minun on tehtävä sinulle, Efraim? Mitä on minun tehtävä sinulle, Juuda? Kun teidän rakkautenne on kuin aamun pilvi, kuin varhain haihtuva kaste. Jumala tunsi, että sieltä eri heimojen kohdalta sieltä rakkautta löytyi, mutta näiden kohdalta hän tunsi, että se oli tämmöinen, niin kuin sitä kuvataan, että kuin varhain haihtuva kaste, kuin aamun pilvi. Se oli semmoinen poispiihkiytyvä, eikä siinä ollut mitään semmoista todellisuutta. Ja ajatellaan, että tämä maailman aika, missä me eletään, niin ei koskaan ole ollut tämmöistä, mikä ihmisen mielen täyttää ja vie sen tärkeimmän pois ihmisen elämästä, niin ei ole koskaan ollut semmoista aikaa kuin tänä aikana on. Ja Raamattu on kaikki ennustettu. Sanotaan, että sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Kuinka helposti tuommoiset uutiset valtaa, niin kuin se kokkolalainen ja pietarsaarelainen nuori mies, joka lahjakas kaveri ja väitteli tohtoriksi ja muuten uskovan kolin poika sieltä helluntaiseurakunnan kasvattaja. Ja hän tuli niin viisaaksi, että hän sitten alkoi hän vieraantui seurakunnasta ja sitten lopuksi hän alkoi niin kuin kaivaa ihan semmoisilla epäolennaisilla jutuilla, niin tekee Raamattua tyhjäksi. Nyt siitä oli sitten kirjakin jo kirjoitettu kaverin kanssa ja se sai tämmöisen ihan Yle Uutisen uutisointiarvon sitten, että sitä on nostettu monella puolella esille, että kuinka Raamattu ei pidäkään paikkaansa. Ja ei nyt niin kauheasti tarvitse asiaa tuntea, kun tietää, että ne hänenkin väittämänsä on ihan tuulesta temmattuja, mutta valikoidusti. Epäilijöitä on ollut aina, jos epäilijöiden juttuja ja ajatuksia aletaan kerään kasaan, niin sillä tehdään tyhjäksi vaikka mikä asia tahansa. Mutta tämä ilmapiiri vaikuttaa tämmöistä, että laittomuus pääsee valtaan, ihmisten mieli tylstyy. Ja eikä muistaa sitä, että me ollaan tällä matkalla koko ajan, meidän maali lähestyy. Me tarvitaan tällä matkalla Jumalan voimaa. Meidän elämän tekee mielekkääksi se, että me saadaan kokea Jumalan puhetta, Jumalan läsnäoloa, Jumalan johdatusta ja saadaan tuntea sitä tärkeyttä siinä, että me saadaan olla osa tätä hienoa Jumalan suunnitelmaa. Ja siksi on tärkeää, että me saadaan syttyä uudestaan ja meidän sydämet saa uudestaan lämmetä Herralle. Roomalaiskirjeessä sanotaan 12 ja 9, että olkoon rakkaus vilpitön, kammokaa pahaa, riippukaa hyvässä kiinni. Ja vilpitön rakkaus, niin se saa vasta rakkautta ja se saa sitä kokemusta itsekin Jumalan maailmasta. Ja Efeson seurakunnallekin muistutettiin, että muista mistä olet langennut. Mäkin muistan, kun tuli uskoon, niin mä katsoin niitä kaikkia luetteloita, mitä siinä oli, että mitä tässä pitäisi ruveta tekemään sitten. Että pitäisi varmaan todistaa innokkaammin ja pitäisi varmaan rukoilla innokkaammin ja mitä kaikkia niin kuin tekoja siihen, että voisi säilyttää. No, nehän on ihan okei. Mutta tässä sanottiin, että se ensimmäinen asia, mitä me tehtiin, mistä on langettu pois, se ensimmäinen rakkaus, kun saatiin kokea syntien anteeksi saaminen. Kun ehdotta tultiin Jumalan työ ja ehdotta annettiin sydämemme Herralle ja ehdotta etsittiin sitä yhteyttä Jumalaa ja ehdotta tahdottiin sitä, että mä tahdon löytää Jumalan tahdon. Ei paljon ole maksanut se, että mitä pistettiin toiseen vaakakuppiin. Aina paino enemmän se, että kun mä löydän Jumalan tahdon.
nuorena uskovanakin, muistan kun ei Raamattua paljon tuntenut, niin sitä mentiin jonkun kokeneemman uskovan työ, ja kysytään, mitenkä tämä asia on, kerropa mulle, että mitenkä tämä asia on Raamatussa, ja sitten kun toinen sanoi, niin heti haluttiin ojentaa se ja pistää se sillä tavalla kohdalle. Ja se, että Jumalan tahto oli tärkeä ja Jumalan seuraaminen oli tärkeä, se oli ykkösasia. Ei mikään asia saanut tulla siellä kalenterissa esteeksi sille. Niin mä voin kertoa sitä, että kun oikein katsoo, että kaikenlaisilla mittareilla voi nähdä se, että miten tämä maailman aika, mitä me vastaamme joudutaan taistelemaan, niin on muuttunut. Kun yksi veli kertoi sitä, että kun mä sanoin, että nykyään on jo vaikea ajatella semmoista, että niin seurakunnassa olisi 2 kokousta vaikka sunnuntaina viikosta toiseen, että pienissä seurakunnissakin niin ei varmaan liittäisi millään kuulijoita sinne eikä osallistujia. Ennen se oli ihan semmoinen selviö. Joka paikassa se oli Raamattutunti, se oli semmoinen yhteinen kokoontuminen kello 11, mikä se aikani oli, ja illalla oli sitten toinen kokous. Ja muistan, kun Lohjallakin se oli aina niin kuin tykit merelle päin sitten se kohta, että kun, siihen oli kutsuttu ihmisiä, että siellä julistetaan evankeliumia, ja se on semmoinen evankeliointikokous. Yksi veli sinne sitten kertoi, että heilläkin oli aina niin selvä juttu perheessä, että kun oli nämä oman seurakunnan 2 kokousta, ja sitten vielä käytiin naapuriseurakunnassa siinä välillä, kun niillä oli eri aika, niin sunnuntaisin, että se oli sitä hengellisen elämän hoitoa, että se sunnuntai oli sitä varten. Niin varmasti tuntuu jo ihan sitä lainomaiselta touhulta, mutta se oli normaalia. Ja tämä ilmapiiri on vallannut meidän niin, että me ei voida kuvitellakaan, se vie meidän oman elämän ja valtaa kaikki niin ja vie kaikki asiat sekaisin. Ja, no, rajansa kaikella, kyllä niissä on tärkeää hoitaa niin semmoisia vastuullisesti sillä oikealla lailla niitä tehtäviä, ja eikä se kokousten määrä ole nyt se pelkästään se ratkaisu, mutta mä vaan kuvasin sillä sitä, että se ilmapiiri oli sellainen, että ei se ollut outoa. Ja kun aina tulee ihmisiä uskoa ja muuten, niin totta kai sitä ravintoa tarvittiin. Ja Korkein Veisussa sanotaan siellä 8 ja 7, niin sitä rakkaudesta sanotaan, että eivät suuret vedet voi rakkautta sammuttaa. Eivät virrat sitä tulvaansa upottaa. Jos joku tarjoaisi kaikki talonsa tavarat rakkauden hinnaksi, häntä vain halveksuttaisiin. Rakkaus on sellainen, joka laittaa liikkeelle ja se laittaa eteenpäin ja ajatella, kun Pyhä Henki antaa meille sitä rakkautta, kun sitä etsitään, niin sitä vaan tulee. Ja se vaan muuttaa meitä ja se vaan saa valtaansa ja mieleensä ja niin poispäin. Ja se on Jumalan työtä, kun ihminen aukaisee sydämensä Jumalalle, niin Jumala vaikuttaa sitä ja täyttää omansa Pyhällä Hengellä edelleen. Ja ne on ne vanhat lääkkeet, että kun me Herralle kerromme asiamme ja hänen edessään rukoilemme ja kiitämme sitä hyvästä, mitä meillä itse kullekin on elämää annettu. Ja sitten kun me ammennetaan sitä Jumalan sanastakin, että sen kanssa aika vietetään päivästä, niin se niin kuin hoitaa sitä. Mä oon niin kuin sanonut, kun tuo Hilkka on hoitanut noita kukkia, niin Hilkka saa ne kukoistaa. Joo. Meillä tuossa oli semmoinen Kiinanruusu, ensiksi vai mikä se oli se kukka, niin se vietiin tuonne Ruoverelle ja niin se on hienosti siellä hoidettu. Siinä oli monta kertaa siellä vaaratilanteita, kun ennen kuin me opittiin siellä päässä muistaa, että sitä täytyy hoitaa. Ja se oli aivan viime metreillä, kun siellä ei enää vihreitä näkynyt missään. Ja sitten kun se taas uudestaan alkoi se rakkautta ja substraalia ja vettä sinne, niin se alkoi kukoistaa ja jälleen se viheriöi siellä. Mutta sitä huomasi, että se on eri asia, kun hoidetaan. Ja sitten se on eri asia, kun ei hoideta. Ja niin kuin tuossa kuvattiin sitä ongelmaa, että kuinka se Jumalakin katsoi sitä omaa kansaansa ja sanoi, että teidän rakkautenne on kuin aamun pilvi, kuin varhain haihtuva kaste. Niin se oli niin äkkiä pois. Ja samalla tavalla
katsoi sitä, että Jumala olisi voinut käyttää esimerkkinä sitä, että teidän rakkautenne on kuin tuo eteisessä tuo Kiinan ruusu. Että ei ole hengissä juurikaan, mutta vielä oli se uudistumisen mahdollisuus, kun vielä siskot huomasivat, että nyt ryhdistäydytään ja hoitivat se hienoon kuntoon ja nyt se kukoistaa siellä. Ja samalla tavalla on meidän hengellisen elämän laita, kun me sitä muistetaan nämä perusasiat, niin Jumala pitää huolen omastaan ja on hienoa katsella sitä, että mitenkä Jumalan siunaus ja se vaikutus ihmisen elämän kautta menee eteenpäin. Ja vielä eilen tuolla viimeiseksi, niin muutamalla sanalla muisteltiin siinä yhteistä veljeä, meillä oli Aurassa viime vuoden loppupuolella marraskuussa, niin oli siellä tämmöiset veljespäivät ja yksi lohjalainen veli, jonka kanssa pitkään yhdessä on työtä tehty siellä Etelä-Suomen suunnalla ja hän jäi seurakunnasta niin kuin varmaan vanhemmistosta niin vastuullisempaan rooliin sinne, kun sieltä pois lähdin silloin. Ja hän oli tämmöinen vastuunkantaja ja hän oli semmoinen, että jos joku oli, ettei päässyt puolen kilometrin päästä millään kokoukseen, niin Matti tuli 50 kilometrin päästä parikin kertaa viikossa ja hän kiersi sieltä kaikki sivukylät ja keräsi vielä kaikki halukkaat mukaan niin autoonsa. Ja raskaiden työpäivien jälkeen hänkin monenmoista semmoista fyysistä hommaa teki. Ja sitten tuli tosiaan tämän edellisen tapaamisen jälkeen niin Matille sitten yllättäen vakava sairaus, joka vei hänet nopeata ja hän on perillä. Mutta mä niin kuin aina ajattelen, että kun meillä muistutetaan Raamatussakin, että meidän tulee katsoa tämmöisiä miehiä ja naisia, näitä Herran palvelijoita, kuinka heidän vaelluksensa on päättynyt, niin ei tarvitse sitäkään miestä, kun sanoo nimi, niin se jo siunaa. Se, joka hänet tunsi. Niin on jokaisen kohdalla, kun nytkin kun joskus keskustellaan, että hänen kohdastaan, niin kaikki tiesi, että tuo mies oli Jumalan asialla. Hän tuli siunaukseksi ja avuksi monen ihmisen elämään. Se oli niin voimakas se sanoma hänen sitä palvelutyöstään, minkä hän teki, että se siunaa vielä, vaikka hän on jo siellä kotona taivaassa. Ja samalla tavalla on meidänkin elämä, kun Jumalan rakkaus saa kostuttaa meitä, niin ne on hienoja asioita. Mä sanon niin kuin appiukostakin, että se on tänne Virroille ja Ruovedelle ja Mänttää ja Vilippulaa ja Parkanoa ja Ikaalisiin ja mihinkä kaikkialle, niin isoja rakennuksia hänen rakennusfirmansa rakennutti. Kukaan niitä muistele, kuule enää semmoisia taloja. Mutta kaikki muistaa sen, että minkälainen uskova hän oli. Ja millä tavalla hän toi sitä siunausta. Ja samalla tavalla me ollaan niitä siunauksen levittäjiä omalla kohdallamme silloin, kun me saadaan kokea sitä, että Jumala on meidän sydämemme saanut täyttää ja meidän mielemme ja sydämemme vallata ja rakkaussuhteemme häneen niin sytyttää. Aamen.